No niin, potun grilli, mitä saa? Mitä sulla teet? Tarra. Kuos. Kiitoksia. Joo, tässä on Iiden Salmenissa. Iisalmessa ja perjantaa tähän nyt elettä, että ei ole miltään muulta päivältä. Pituustako sitä aina tietää, että milloin minä näitä on kuvannut. Sanottaa se aina se päivä siihen kuitenkin lisäksi. Joo, tässä on käydä tuossa tankilla ja sitten pitää käydä ehkä paskatokas, valitettavasti. No sitä muuallakin, mutta pitää käydä hakemassa noita Sodastream pulloja. Tai yksi pullo ostamassa semmonen, kun mennyt se entinen niin paskasi on. Tuota, kuplavesipulloja, näin ikkästi. Matka jatkuu ja sit mennään vittu paskatokka. Tai se ihan vittullessaan käyvä siellä kuvuolemassa, kun eihän ne tykkä siitä, niin... Käyvä nyt tuota... kahtomassa vähän, että mitä siellä näkyy. Ei vittu. Silmäni näkevät täällä paskaa. Paskaa. Kasvoharri. Kyllä se laittaa olla, kun tuolla rupeat kasvoja tuota harjamalle lähtee puoluamaan irti. Ladattava leidi se. Ei vittu, tätä preikkoa joka paikassa. Minne voi osoittaa? Partakone. Tuolla leikin lähtee kansa ihonuoman mukana, parran mukana. Kyllä. Ja tuolla on nyt tuo Sodastream pumppu. Kalaluolassa ollaan. Tässähän mulla on näitä filikkimiehitä. On ja mitä nyt tuossa nyt on saapunut ja noita tiellä on sitten perhoja löytyy ja tuossa löytyy pari uutta hankintoa. On tuommoinen lätkä kirjolohella. Tuommoinen lätkä. Tuommoinen lätkä. Niitä voi pitää heillä siinä sitten foorumeita. Sieltä löytyy sitä vertikaalipuolta tulee kuhalla. Tämä on kova. Tämä on kovin ja kuhalla tämä vertikaali. Toista kuva löytyy sitten lissevärejä. Lissevärejä herra kuhalla. Vaikka minkä näköistä. Noita koetellaan sitten järven puolella. Ja tuostahan löytyy sitten tosiaan noita headpadi. Tästä kun tuikkoon hanskan sissä, niin paljonko se oli se keskilämpötila 68 astetta. Niillä voi tosiaan vaikka puhelimienkin lämmittää. Ja akkupankkihan se on hyvä. Mulla on aina akkupankki puhelin, se on nimenomaan siihen puhelimme nyt kun diiperiäkin käyttää, niin akkupankki on hyvä olla. Mulla on semmonen akkupankki, että siihen saa kaksi vaikka yhtä aikaa laittaakseen, vaikka diiperi ja puhelin. Sitten minä hommasin tuossa uuden kirjolohen pelikkimme sinne uuden vavaan tämmösen. Paljonko tämä oli? Oliko tämä joku 60 senttinen? Tämä on ihan jarrullinen. Jarrullinen kela on siinä ja siinä on liitsi, papukajan värinen pies. Tämä ja sitten tämä on toinen, millä minä pilkin kirjoin. Tämä. Tässä on kasan jarrullinen kela, Mikado. Mikadon kela on siinä ja tämä on toinen, millä mennään.